ACE-tutkimukset käsittelevät lapsuudessa koettuja ACE-kokemuksia, eli lapsuuden ajan haitallisia kokemuksia, kuten fyysistä tai psyykkistä väkivaltaa, laiminlyöntiä tai vanhemman päihdeongelmaa. Tutkimuksissa on tutkittu ACE-kokemusten yhteyttä ihmisen fyysiseen, psyykkiseen sekä sosiaaliseen hyvinvointiin. ACE-tutkimustulokset kertovat, että lapsuuden aikaiset haitalliset kokemukset näkyvät aikuisen ihmisen terveydessä vielä pitkään kokemusten jälkeen. Monen yleisen sairauden juurisyy voikin olla tutkimusten mukaan lapsuuden haitallisissa kokemuksissa. Tutkimuksissa todettiin kokemusten olevan yllättävän yleisiä. Yli puolet väestöstä on kokenut vähintään yhden tyyppisen haitallisen kokemuksen ja joka 10. 4 tai enemmän. ACE-tutkimuksissa on saatu selville, kuinka muun muassa perheympäristöön liittyvissä asioissa, kuten esimerkiksi puutteena henkisessä ja fyysisessä huolenpidossa tai väkivallan kokemisessa tai näkemisessä, on usein taustalla ylisukupolvista taakkasiirtymää. Mikäli lapsi elää haitallisten kokemusten keskellä, hänelle muodostuu helposti niin sanottua toksista stressiä, eli stressitasot ovat jatkuvasti koholla, eikä keho kerkeä palautumaan. Tämä vaurioittaa vähitellen lapsen kehittymässä olevaa stressinsäätelyjärjestelmää, vaikeuttaen oppimista ja itsesäätelytaitojen kehittymistä. Käytännössä tämä voi näkyä myös niin, että lapsi hätääntyy nopeammin ja toistuvammin, ja lapsella voi olla myös vaikeuksia käsitellä informaatiota ja säädellä omaa toimintaansa. Ensimmäiseen ACE-tutkimukseen, joka tehtiin Yhdysvalloissa 1900-luvulla, osallistui 17 400 ihmistä. Tuo tutkimus ja muut tutkimukset ovat osoittaneet ACE-pisteellä olevan yhteys eliniän lyhenemiseen noin 20 vuodella, riskikäyttäytymiseen, tapaturmiin ja itsemurhiin. Pisteet ovat yhteydessä myös sairauksiin, kuten diabetes, kardiovaskulaariset sairaudet, tuki- ja liikuntaelimistön sairaudet, masennus, ahdistushäiriöt, syövät, aivohalvaus, autoimmuunisairaudet ja erilaiset kiputilat. Tutkimuksissa on käytössä asetelma, jossa tilastoidaan riskit sairaudelle ja verrataan niitä yksilöiden välillä, joilla on ja joilla ei ole ACE-pisteitä. ACE-tutkimuksia sairauksiin liittyen kokoaa muun muassa Yhdysvaltain sosiaali- ja terveysministeriön alainen työryhmä. Health and Social Support eli HESSUP-tutkimukseen on osallistunut noin 26 000 suomalaista. Tutkimuksesta on saatu yhteneviä tuloksia kansainvälisiin ACE-tutkimuksiin. Aiemmin mainittujen sairauksien lisäksi tässä tutkimuksessa on nähty yhteys aikuisien mielenterveys- ja alkoholiongelmiin, ylipainoon tai huonoon unen laatuun. 2020 Antti-Pekka Elomaa totesi väitöskirjassaan, että lapsuuden ajan haitalliset kokemukset voivat näkyä elimistön tulehdusjärjestelmässä jopa vuosikymmenten päästä. 2020 Raimo Salokangas arvioi väitöskirjatutkimuksissaan yhteyksiä itsetuhoisuuteen ja psykiatrisiin häiriöihin. Yleisväestöstä 72,3% kertoi vähintään yhden ja 48,1% 2 tai useamman lapsuuden kaltoinkohtelun tai trauman kokemuksen. Psykiatrista avohoitopotilaista 94,4% kertoi kokeneensa yhden ja 80,6% 2 tai useamman. Todettiin kaikkien kaltoinkohtelun ja trauman komponenttien yhdistyneen merkittävästi raportoituihin alkoholiongelmiin. Fyysinen kaltoinkohtelu sekä emotionaalinen laiminlyönti yhdistyivät erityisesti aikuisiän psykiatrisiin häiriöihin. Useimmat psykiatriset häiriöt ja lapsuuden kaltoinkohtelu ja traumakomponentit yhdistyivät itsemurhariskiin. Emotionaalisen laiminlyönnin nähtiin yhdistyvän myös negatiivisesti koettuun toisten ihmisten asenteeseen. Erittäin tärkeänä näyttäytyy myös PCE, eli lapsuuden suojaavat tekijät. Lapsuuden suojaavia tekijöitä ovat muun muassa se, että lapsella on elämässään turvaa tuova aikuinen ja pääsy tämän aikuisen luokse. Suojaavia tekijöitä ovat myös lapsuuden aikana opitut tunnetaidot ja itsensä rauhoittumisen taidot, arjen tutut asiat ja rutiinit, terveelliset elintavat, myönteiset oppimisen kokemukset ja myös lapsen temperamentti ja geeniperimä vaikuttaa, kuinka lapsi pystyy toipumaan lapsuuden aikaisista haitallisista kokemuksista. Suojaavat tekijät vahvistavat lapsen resilienssiä ja auttavat toipumaan haitallisista kokemuksista. ACE-tutkimuksissa tulee huomioida myös PCE-tekijöiden yhteisvaikutus. ACE-kokemus ei aina itsessään ole traumatisoiva. On erittäin tärkeässä roolissa PCE-kokemukset, jotka toimivat myös korjaavina kokemuksina ja auttavat lasta toipumaan ja selviämään haitallisista kokemuksista. On tutkittu ihmisiä, joilla ACE-kokemuksia on 4 tai enemmän. Silloin on todettu, että runsas määrä suojaavia tekijöitä kompensoi haitallisia tekijöitä.
Tutkimukset osoittavat, että mikäli lapsella on runsaasti suojaavia tekijöitä, heistä noin 20% raportoi mielenterveyden pulmista aikuisiällä. Jos suojaavia tekijöitä on hyvin vähän, noin 60% raportoi mielenterveyden pulmista. Lapsuuden aikaisiin haitallisiin kokemuksiin olisi tärkeää voida puuttua jo varhaisessa vaiheessa, koska turvatulla lapsuudella on suuri vaikutus ihmisen psyykkiseen, fyysiseen ja sosiaaliseen hyvinvointiin.